Marta. Hienoa soittaa pianoa. Tänään oli Suomi-Ruotsi-ottelu. Voi vittu. Miten kävi? Jossain vaiheessa Suomi johti 3-1, mutta miten päättyi? En tiedä. 3-1 päättyi. No sitähän tää sopii tähän. Eli seuraavaksi tulee Den Gliederin. Ei ikätu. Kattokallellaan siinä kuusin alla, seisoo vielä mökki paikallaan. Kun ostokeskuksen oi kuljen tiesin, kohta tuntuu tuetso. Ei tarjottia tulosta mulle korvasso, yhtä kylmä niin kuin aina ennenkin. Yeah, for it.